Hyvää iltapäivää, nimeni on siis Pia-Maria Junsson ja toimin THLn Kansalliset laaturekisterit-hankkeen hankejohtajana. Ja tarkoitukseni tosiaan tässä ensimmäisen webinaarimme ensimmäisessä alustuksessa on kertoa, mitä laaturekisterit on, minkä takia niitä Suomessakin tarvitaan ja mitä THLn pilottihankkeessa oikeastaan tehdään. Laatu on katsojan silmässä. Se on määritelmällisesti tuotteelle tai palvelulle asetettu toivottu ominaisuus. Ja hyvältä terveydenhuollolta me toivomme monia hyviä ominaisuuksia. Hyvän terveydenhuollon laatuun kuuluu laitteiston hyvä tekninen kapasiteetti, lääketieteellinen vaikuttavuus, potilasturvallisuus, asiakaskeskeisyys, hyvä palveluiden saatavuus, kustannusvaikuttavuus, ja yhdenvertaisuuskin. Mitä näistä ominaisuuksista painotamme, riippuu siitä, missä yhteydessä asiaa tarkastelemme ja siitä, kuka tarkastelija on. Laaturekisteritoiminnan keskiössä on kuitenkin lääketieteellinen vaikuttavuus, potilasturvallisuus ja asiakaslähtöisyys. Nämä siksi, että terveydenhuollossa ennen kaikkea potilasta ei saa vahingoittaa ja terveydenhuollon päämäärä on terveyshyödyn maksimoiminen. Siksi turvallisuus ja vaikuttavuus. Asiakaskeskeisyys taas on tärkeää siksi, että ilman, että huomioimme asiakkaiden toiveita, näkemyksiä, preferenssejä, arvoja, ei synny myöskään vaikuttavuutta eikä potilasturvallisuutta. Yhdessä me sen laadukkaan terveydenhuollon muodostamme. Laaturekisteri voidaan määritellä kokoelmaksi tietoja, Potilaista, heidän saamastaan hoidosta ja saavutetuista hoitotuloksista. Tietoja, joiden avulla terveydenhuollon laatua voidaan seurata, vertailla ja arvioida järjestelmällisesti ja luotettavasti. Kansallinen laaturekisteri on sitten sellainen laaturekisteri, joka noudattaa kansallisesti määriteltyjä yhteisiä pelisääntöjä. Tällaiset määritelmät ovat sopusoinnussa sote-tietojen toisio käytöstä toivottavasti pian annettavan lainsäädännön kanssa. Itse asiassa tämä lainsäädäntö tämän tietämuksen mukaan on eduskunnan käsittelyssä huomenna iltapäivällä. Mutta siellä tuossa THL-lain muutosehdotuksessa laaturekisterillä tarkoitetaan juuri rekisteriä, jonka tietoja käytetään sairauden hoidon tai tietyn hoitomenetelmän taikka sosiaalipalvelun arvioimiseen ja siellä sitten luetellaan tarkennuksia tähän määritelmään. Ja huomaatte varmasti, että THL:lle tässä lakipaketissa on myöskin tärkeä tehtävä kansallisten laaturekisterien rekisterin pidollisessa vastuussa olevana tahona. Suomi ei ole ensimmäinen maa, jossa kansallisia laaturekistereitä tehdään, itse asiassa olemme melko myöhässäkin tämän toiminnan aloittamisessa. Kansainvälisesti laaturekistereitä on pitkin maailmaa, poikin Eurooppaa ja myöskin jokaisessa pohjoisessa naapurimaassamme näitä rekistereitä toimii. Ja niillä on hyvin samanlaiset sisällöt ja periaatteet. Ensinnäkin laaturekisterin valintaperiaatteena on se, että sinne kerätään tietoja potilas- tai tautiryhmästä – Sairaus tai toimenpide on se kriteeri, jolla laaturekisterin tietoja kerätään. Sinne kerätään tietoja potilaan taustatiedoista, sellaisista, joilla on merkitystä potilaan prognoosin hoitotuloksen kannalta. Sinne kerätään myös tietoja hoitotoimenpiteistä, ennen kaikkea se primäärihoitotoimenpide, mutta myöskin sekundäärisistä toimenpiteistä, esimerkiksi leikkaustoimenpiteistä ja sen jälkeen annetusta antibioottihoidosta. Molemmilla on merkitystä potilaan hoitotuloksen kannalta. Ja näistä tiedoista sitten, taustatiedoista, hoitotoimenpiteistä ja hoitotuloksista, voidaan tehdä vertailuja. Kaikista monimutkaisimmat vertailut ovat niitä, kun analysoimme ja vertailemme hoitotuloksia, ottaen huomioon, minkä hoidon potilas on saanut ja minkälainen riskikuva siellä taustalla on. Hoitotuloksia voidaan eri tautiryhmissä mitata monin eri tavoin, ja yksi tehtävä näissä meidän, tässä meidän hankkeessamme onkin määritellä, mitkä mittarit missä tautiryhmässä ovat relevantteja ja järkeviä käyttää. Miksi kansallisia laaturekistereitä meilläkin tarvitaan? Kansainväliset kokemukset osoittavat, että niitä voidaan hyödyntää moneen hyvin tärkeään tarkoitukseen. Ensinnäkin hoitokäytäntöjen ja teknologioiden arkipäivän vaikuttavuuden tutkimukseen ja seurantaa. Eli sen kokeellisen randomized controlled trial tiedon ohessa tarvitsemme tietoa siitä, miten hoitokäytännöt tosiasiassa, tosi elämässä Suomalaisessa terveydenhuollossa, suomalaisten potilaiden hoidossa toimivat. Jatkuva hoidon laadun parantaminen ja hoitoyksikköjen ja järjestämisvastuualueiden, kuntien, sairaanhoitopiirien tai tulevien maakuntien väliset vertailut ja vertaiskehittäminen, sen tyyppinen toiminta on tyypillistä laaturekisteritietojen pohjalta. Näiden tietojen pohjalta voidaan myöskin analysoida hoidon laadun trendejä pitkällä aikavälillä. Ja jos meille nyt esimerkiksi soteuudistus toteutuu, niin juuri näitä tietoja tarvitsemme, jotta saamme tietää, täyttääkö uudistus sille asetetut odotukset. Kansainväliset vertailut ovat mahdollisia vain, jos meillä on kansallisesti yhtenäisiä tietoja kerääviä kansallisia laaturekistereitä. Ja yksi sitä tarve on tietenkin se, että meidän täytyy ää, lisätä terveydenhuoltomme avoimuutta ja läpinäkyvyyttä, jotta kansalaiset osaisivat vaaleissa äänestää niitä päättäjiä, jotka sitten parhaiten sitä terveydenhuoltoa edistävät pilottihankkeemme on saanut rahoitusta vuoden 2017 lopussa, 2018 lisäbudjetissa ja sitten viime vuoden lopulla 2019 lisäbudjetissa. Ja meillä on THL se siis hanke, joka käynnistyi viime vuonna helmikuussa ja voimme sitä rahoittaa ja jatkaa ensi vuoden loppuun asti. Sen tärkein tavoite on tuo kakkostavoite. Luoda ehdotus tai ehdotuksia, kansallisten laaturekisterien kehittämiseksi ja ylläpitämiseksi. Tarkoituksena on luoda kansallisten laaturekisterien malli, kuinka niitä rahoitetaan, hallinnoidaan, ohjataan, minkälainen työnjako ja vastuunjako siellä on. Tähän tarkoitukseen hankitaan kokemusta laaturekisteritoiminnasta pilottiyhteishankkeiden välityksellä. Ja tässä onkin hankekokonaisuutemme kaksi päälinjaa. Rekisteriratkaisujen kehittäminen pilottiesimerkein. Tällä hetkellä pyörii kuusi pilottiyhteishanketta, kohta seitsemän, jatkossa ehkä yhdeksän. Lisäksi kehitämme tietysti THL:n omien rekisterien sisältöä ja rajapintoja niin, että tästä muodostuu mielekäs kansallinen kokonaisuus. Ja sitten toinen päälinja on temaattinen selvitystyö kahdeksassa työpaketissa – joista yksi esimerkki on esimerkiksi työpaketti, joka pureutuu asiakaslähtöisyyteen ja valinnanvapauteen ja siihen, mitä nämä tarkoitusperät itse asiassa tarkoittavat sitten laaturekistereitä muotoiltaessa. Meillä on todellakin tällä hetkellä kuusi kohta seitsemän pilottiyhteishanketta, pilottirekisteriä ja ne on valittu aika huolella. Niiden seurannan kohteena on Pääsääntöisesti joku merkittävä kansansairaus, monissa pitkäaikainen sa sairaus ja suurta tarvetta arkipäivän vaikuttavuuden seurantaan esimerkiksi nopeasti muuttuvien hoitokäytäntöjen takia. Sitten näissä piloteissa ne on valittu myöskin sillä lailla, että, että on todellakin nähty, että on koettua tarvetta ja myöskin edellytyksiä kehittää jotain laaturekisterityön tärkeää osa-aluetta. Ja vielä lisäksi niin ri, pilottirekisterien ä, odotetaan olevan yleistettävissä, niiden tuloksien odotetaan olevan yleistettävissä myös muidenkin kansallisten laaturekisterien toimintaan. Emme siis tässä kehitä Suomen ensimmäistä seitsemää pilotti- tai laaturekisteriä, vaan pilotit toimivat, jotta saisimme kehitettyä kansallisen laaturekisterien mallin. Ja tässä ovat nämä käynnissä olevat kuusi ja pian alkavat hankkeet ja THLn vastuuvetäjät. Ja seuraavalla sivulla sitten pilottitoiminnan osa-alueet. Kaikki pilottiraaturekisterit toimivat oikeastaan saman mallin mukaisesti kuudella osa-alueella, jotka voidaan myöskin määritellä pilottitoiminnan vaiheiksi. Ensinnäkin jokaisessa Pilottirekisteriössä määritellään se potilaspopulaatio, potilasryhmä, joka itse asiassa kuuluu rekisteröinnin piiriin. Sitten mietitään kansallisten minimitietosisältöjen määrittelyt ja myöskin pohditaan siten, miten jatkuvassa kansallisessa työssä laadittaisiin näitä määrittelyjä varten prosessit. Kolmantena vaiheena tietolähteiden identifiointi ja tiedonkeruiden mekanismit. Toivoisimme tietenkin, että kansallisissa laaturekistereissä voisimme ne laadun seurantaan tarvittavat tiedot saada yksinkertaisesti kansallisesta tietoaltaasta ja sitten niitä analysoida ja raportoida. Toistaiseksi kuitenkin joudumme keräämään tietoja eri lähteistä ja myöskin me täällä THL, kun tätä hanketta teemme, niin joudumme itse asiassa tekemään sitä tällä hetkellä tutkimusluvan turvin. Mutta jatkossa sitten, jos tämä sote toisio lainsäädäntö toteutuu, niin tilanne tulee olemaan yksinkertaisempi. Kerätyn tiedon siirto THL ja mahdollisten linkitysten toteutus on osassa pilottirekistereitä jo työn alla ja yksi näistä piloteistamme on jo niin pitkällä, että ollaan harjoiteltu hiukan. Ja sitten tietysti on myöskin tarpeellista kehittää laatutietojen hyödyntämistä paikallisessa hoidonlaadun varmistuksessa. Mutta niin kuin sanottu, pilotit toimivat näillä kaikilla osa-alueilla kuitenkin eri tahtisesti. Niitä ei ole valittu sillä lailla, että aikataulutuksen mukaan vaihe yksi olisi valmiina tällä viikolla ja vaihe kakkonen kuukauden päästä ja vaihe kolmonen eh, kahden kuukauden päästä, vaan ne kehittyvät omaa tahtiaan, koska joissakin niissä on takana jo melko merkittävää kansallista kokemusta rekisterityöstä, joissakin taas ollaan enemmän vasta-alkajia. Lisää tietoa tästä kokonaishankkeestamme löytyy avoimelta sivustolta, jossa on myöskin kaikki tämän hankkeen avoimet materiaalit. Muun muassa jokaisella pilottirekisteriyhteishankkeella on siellä oma alasivustonsa. Ja nyt kun olemme näitä webinaareja lähteneet kokeilemaan, niin tulevaisuudessa aiomme myöskin järjestää podcasteja, joissa annamme temaattista tietoa laaturekisterien rakentamisesta kiinnostuneille. Tämän kevään ja Alkavan sitten seuraavan syksyn aikana. Tulemme myöskin seminaareissa käsittelemään avoimesti niitä kehittämisideoita ja työpapereita, joita tästä hankkeestamme on jo muotoutumassa. Ja syksyllä, marraskuun loppupuolella, tulemme järjestämään toisen kansallisen laaturekisterikonferenssin, joten pitäkääpä silmät auki sen päivämäärästä. Emme tee tietenkään tätä hankettamme tyhjössä. Se on osa kansallista ää, tietohallinnon kokonaisarkkitehtuuria. Ja myöskin teemme tätä yhdessä monien THL muiden hankkeiden kanssa, kuten maakuntien soten seuranta- ja arviointihankkeen kanssa. Pyrimme siis jalkautumaan lääkäripäiville, sairaanhoitajapäiville, ää, potilasturvallisuuspäiville – tervesostilaisuudessa ja monissa muissakin tilaisuuksissa on mahdollisuus tavata meitä ja tulla myöskin mukaan yhteistyöhömme, joten tulkaa juttelemaan. Ee, hankeorganisaatiosta sanon vielä sen verran, että tämän hankkeen johtoryhmänä toimii THLn johtoryhmä ja se siitä syystä, että tätä hanketta pidetään merkittävänä myöskin laitoksen tulevaisuuden toiminnan ja etenkin rekisteritoiminnan suhteen. Hankkeella on sisällöllinen ohjausryhmä, johon on kutsuttu keskeisiä sidos- ja kohderyhmien edustajia, joiden kanssa olemme tehneet tähän asti hyvin onnistunutta yhteistyötä. Tervetuloa ottamaan yhteyttä meihin. Kiitos.